Jaha, morjestas taas täältä pajasta. Täällä on massikka tullut nyt siihen vaiheeseen, että ollaan investoitu moottorinostimeen. Tässä mallia Bilteema. Ei ole mitään yhteistyötä Bilteeman kanssa, mutta sieltä löytyy hyvä hintalaatusuhde, toivottavasti myös laatu. Ja sit lähdetään tästä nostamaan hydraulilaitteisto kantta moottorinostimen kanssa. 1000 kiloa maksimissaan nostaa tämä vehje ja siinä on tosi tarkkaa se, että saa sen hiljalleen nostettua tohon kannen tasalle ja laskettua se varovasti niin, että molempien poskien kautta saa laitettua niitä sitten kiinni. Seuraavaksi laitetaan vielä toi pumppu tonne noin ja lasketaan se. Ja sitten laitetaan noin akselit kiinni. Joo. Ai! Killuu siinä. Mut sen saa nyt killua siinä. No niin, pumppu on siellä ja tuolla on toi polkki on se hammasrattaissa ja sitten laitetaan toi kylkikiinnitys. Tässä on nyt vähän ujuvat. Joo. Siellä on kylkitapit kohdallaan. Kaavaimella se vanha tiivistetty. Meneekö se mihinkään päin? Ei se varmaan nouse kyllä. Ei, nyt se lähti tosta. Teille meikin ottaa pulle. Jos se saa tosta. Tää on sun 3. kerta kun mä laitan tää. No si. Noniin. Joku jippo varmaan. Just tämä. Mitä mietit? Ammutuu välillä kokeilee. Tietysti mä miettii välillä. Nyt se on siinä. Kato! Mitä sä teit? Mä junttesin sitä. Junttesi. Nyt kato se menikö se. Nyt täytyy katsoa tuo reikä. Miten se vaan meni? Joo, missä se reikä on? Pistetään nyt tämä. Näin päin. Niin! Totta. Ai itse kun ei näe mitään. Joo, se on. Pistääs toi nyt missä se kohtaa nyt se toinen reikä? Noniin. No nyt meni. Nyt se meni. Nyt täytyy katsoa se reikä. Joo, just näin. Sammutetaan video taas, niin se onnistuu. Ja taas homma rupesi rokkoa, kun otti videon. Joo, kyllä se on. Joo. Sinne meni sokka. Pumppu on siellä nyt kiinni, siellä on etumainen holkki on kiinni. Siellä on laitettu se sokka siihen ja tuossa puolella on laitettu nämä sivuposket. Sivuposkin kiinnitys on laitettu uudestaan. Tosiaan tuo hammasratas piti laittaa sinne jo valmiiksi. Valmiiksi jäi äsken laittamatta. Eli se ensin ja sitten uitettiin tämän paikalleen. Joo, no niin. Nyt se on siinä. Se on siinä. Niin kyllä se... Tähän ei tullut mitään. Ei. Mä en tiedä mitkä kierteet siinä on, mitä saksia sitten ottaa. Niin. En tiedä. Voisi joku katsoja voisi kommentoida, mitä siihen voi saada kiinni. Nyt siihen on asennettu tämä
Katsojat itse asiassa vois mielellään kommentoida. Täällä on ground, engine ja neutral ja engine. Mihin tarkoitukseen tää vipoo? Siellä on ground, neutraali ja engine. Jaha. Joo. Seuraava. Joo. Taas yksi askel taaksepäin otettava. Joo. Joo. Ei se. Ottaa sen verran kiinni. Hyvä. Elikkäs. Piti ottaa tää säädin kokonaan pois. Siinä näkyy viisaat miehet on tehnyt merkinnän tuohon, mihin asentoon tulee takas. Ja sitten saatiin tämä vastakappale siihen takas kiinni ja tämä piti laittaa tämä alempi hammasratasta ja vetää tänne moottorin päin, että siinä oli riittävästi tilaa. Ja joo. Tää on vähän tämmöstä 2 askelta eteen, 1 taakse. Tarkoittaako välys sitä, että meidän pitää vähän niin kuin löysäli jättää tämä vai? Ei. Vaan sit kun pistät nyt piukkaa. Joo. Sitten nostetaan akseliin. Joo, vielä täytyy mennä piukempaa. Aha. No niin. Vielä täytyy mennä. Vielä niin kauan, että alkaa holkkaamista. Nyt rupeaa aika liki olemaan. Tätä saa vaan niinku... No niin, katsotaan se. Ei tätä saa millään pihde kiristää niin paljon kuin menee. Tätä. Kiristettäisiin tätä jollain. Saa sitä hiukan, mutta ei kauheasti enää. Tässä on tarkoitus jäädä vähän löysäksi vai? Tai sellainen? Ei, mutta katos, joo. Mä luulen, että kun toi välys on tuolla nyt sit tarkka. Kun se kiristää nämä 2 hammaspyörää yhteen. Joo. Niin se täytyy olla, ettei se saa olla liian piukka. Että sieltä täytyy olla pieni välys. Joo. Ihan pieni. Sillä ettei se... Äsken mä hiukan kiristin sitä vielä. Joo. Mutta... Mä luulen, että se on kuule... Joo. Onko tuossa nyt tasa? Joo. Minkä takia se pitää olla vähän välystä? Se leikkaa kiinni. Ja sit siellä pitää olla öljy välissä. Okei. Sitten se on vaaran, että menee liian kireelle. Joo. Sitten se kuumenee, tai jos se on jatkuvassa käytössä, se kuumenee. Ja... No mitä sitten, jos nyt tosta vähän löysätään, niin mistä tietää, että on liian löysä? Jos me otetaan vähän, nyt se laitetaan vähän kirjaa vielä. En luulisi, että ranteessa sitä saa liian kireeksi. Tsekkaa. Tarkoittaako noiden 2 laakerin väli? Joo. Joo, mä luulen, että se on ihan hyvä siinä. Kun tää tulee tähän, Joo. niin silloin tää akseli. Tuliko siihen jotain merkintöjä? Tää on se, mitä mä en niin ymmärtän, kun tää ei mene mistään muusta läpi kuin tosta noin. Pitäisikö me katsoa eka video? Noin. Ja sitten se jää niinku tohon nyt tässä valo olla. Joo. Niin. Minä olen valo. Mä kokeilin tän tapin kanssa. Toi ei mene. Missä se mahtoi niistä olla sitten? Onko ne sen takia eri järjestyksessä tai saa eri kohdassa? Oh.
vaihteen. Ei sinne taaksepäin. Tuli se vähän jotain eteenpäin. Se on ehkä... Voi se olla sit tommonen. Ei, mutta kyllä se äsken tuli tänne päin. Noin. Joo, nyt se on toi low. Joo, low. S. Ja sit... Mä en tiedä, onko toi riittävä. Mun mielestä se oli vähän... Eikö se noin pieni? Eikö se kuulu irrottaa joku? No niin, siinä on nyt sitten... Molemmat akselit on asennettu. Ja meni ihan kohtuullisen hyvin sujui sitten, vaikka piti ottaa muutaman kerran sitten muutama askel taaksepäin. Eli tuolla näkyy tämä asennettiin tämä ensin tänne, tämä taimainen alempi hammasratas ja sitten toi pumppu liitettiin sitten siihen. Tuolla on holkki tuolla ihan alhaalla edessä. Sitten tuli ylempi akseli. Sinne toi laakeri ja siihen kiristysmutteri tohon ja lukitettiin se siihen. Ja piti katsoa vähän vanhasta videosta, että kumminpäin tämä meni tähän ja se on nyt näin. Katsotaan sitten toimiiko. Sitten tosiaan tämä sääri, joka on tuossa kyljessä, niin se sitten asennettiin vielä. Sitten mietittiin tässä, kun tässä on tämä nopea hidas vaihteet, niin nyt se on tuossa keskellä. Jos sitä ottaa eteen low, liikkuu noin, sitten taakse keskellä neutraali ja sitten nopea vaihde. Et onko se. Ainakin tuo liike tässä kahvassa on semmoinen niinku, pitäisi olla tämmönen selkeä. Se, että onko se sitten, toimiiko se oikeassa elämässä sitten, niin se nähdään sitten myöhemmin. Ja siellä on jo Service-Master kimpussa, tuon kannen kimpussa ja ruvetaan sitä sitten seuraavaksi ihmettelemään. Siinä nyt se killuu se kansi koko komeudessaan ja lähdetään sitä sitten ihmettelemään seuraavaksi. Mitäs siinä on ihmetelty? No siinä on se, miten se tanko muuten hei se? En mä tiedä, mutta kyllä mielestäni mä kuulun tänne. Eikö se nousi? Mihin se otti vastaan? Ottiko se johonkin kiinni? Joo. Mut millain päin se menee? Meneekö se tonne? Menee. Mut millain päin? Ei. Kyllä se, millain päin se oli se? Kuuluisi mennä tuohon niinku... Niin kuin peräänpäin tää leveä osa. Mihin se menisi? Nyt on saatu kokeiltiin aluksi, eli katsotaan täältä sivusta, niin tuo toinen pitää katsoa, että se rulla tulee oikeaan kohtaan ja sitten on tämä pitkä pystyputki, niin että se menee oikeaan kohtaan siihen pumppuun. Sitä. Peräänpäin. Älä sitä vedä, vaan siitä levyä, mikä on siinä sen vieressä. Sitä. Tämä? Sitä tarvitsisi nyt vetää toiseen suuntaan. Sieltä alhaalta. Sillä lailla just tuolla. No. Vedä vaan vielä. Niin paljon kuin se tulee. Joo. Hyvä. Nyt mun tarvitsisi saada tämä, ettei tää tipahda sitten tänne alas. Joo. Mä sen saan.
Voi viaton. Vitsi, kun tuo lamppu on sitten jatkunut. Joo. Joo, päästä vaan. Ai. Joo. Eikö? Se olisi siinä nyt sitten. Oi! Rulla on kiinnitetty. Ai. Pääskys vielä näkemään. Service-masteri pisti kaikki peliin. Näkyykö se siinä? Näkyy. Odotas mä pistän toi vielä. Toi on tuolta. Jotenkin vinksin vonksi. Kaikki on vinksin Mä en tiedä, mitä ihme tämä tekee. Mihin tämä on? Jaa. Ne odotas nyt, se rullaa nyt sit pisää. Tuo alhaa. Se alhaa. Tossa. Niin siinä. Niin kun totta kai se laski sinne asti. Joo, ja nyt se on tuossa ensimmäisen säätöruuvin kohdalla. Joo. Joo. Näytäis vähän valoa ton alhaassa. Vähän vielä paremmin. Ei kun on puolin edes. Ai. Onkohan se nyt reijäs? Katsotaan tää video sit. Mut joo, toi on nyt rulla ainakin siinä. Mikä reijäs? Se, tämä. Ja niin se. Nyt ei sitä näe tästä. Näki sen. Näki. No niin, hienosti jo. Ainakin tällä niinku koeajamatta niin hienosti jo meni tähän asti. Nostori on siellä ja se palveli hienosti tätä koko kokonaisuutta ja saatiin just tämä pystyputki myös tänne näin kohdilleen ja nyt laitetaan pultit näihin kanteen ja rulla on tosiaan siellä kiinni tuolla ja noin. Nyt ollaan tultu siihen vaiheeseen, että öljyä koneeseen. Siinä on nyt laitettiin tuolta toisesta poskesta 20 litraa ja se tuli aika sieltä täyteen ja nyt laitetaan sitten tästä. Tää on aika hidasta puuhaa täyttää tästä kohtaa. En tiedä, ei löydetty ainakaan parempaa, niin laitetaan tästä vielä hyvin siihen maksimiin saakka ja sitten seuraavaan kertaan jää sitten näitten nostolaitteiden asennus ja sitten lähdetään käynnistelemään konetta ja pyörittämään ja kuulostelemaan ja mitäs Service Master sanoo tähän? Ei lisättävää. Jännittävää, no se on kyllä totta, se on jännittävää on, että ollaan käyty nyt kaikki läpi ja huolettu ja toimiks tää enää edes sen jälkeen? Tämä video oli tällä kertaa näin ja ensi kerralla sitten kuullaan taas lisää. Kiitos!